No niin, nyt ollaan tekemässä aamulypsylle mainostempausta Nokian jäähallissa. Täällä on vastassa tänään Nokian Pyryn edustusjoukkue ja Herkku Hernesniemen kaupunginvaltuutetun kokoama All Stars-joukkue. Herkulla pelaa semmosiakin kavereita siellä niin kuin Jukka Tammi maalissa, 95 maailmanmestari. Sitten Raipe tietysti hyökkäysketjussa, Helmisen Raimo, Miikka Männikkö, Mikko Peltolaa, Jimi Palantoa, Teemu Kesää ja paikallisista yrittäjistä ja poliitikoista koottuja väkeä. Sitten on muun muassa tietysti vahvistuksena Pertti Veltto Virtanen ja niin edespäin. Yritetään päästä tuossa erätauolla luikahtaan tonne kuulutukseen ja heitetään siellä aamulypsyn mainosilmoille. Katsotaan miten käy ja pikku tunnari perään. 10 minuutin kohdalla on erätauko, niin kokeillaan päästä tekemään Radio Suomi Popin aamulypsylle pieni markkinointitempaus tonne. Otetaan kuuluttajalta mikrofonia ja tehdään pieni spiikki siihen. No niin, hyvä yleisö, nyt on erätauolla. Hyvä pistää pieni mainospuhe tähän. Kaikille niille, joilla paremmin on kuulla hieman kurssaa, niin luotaan kaiken helpotusta tiedossa. Aamuisin Radio Suomi Popilla 6-10 on äänessä Jaajo Järjestö Paatero Rinnonmaa, Anni Kilkoski Hidattaa Hautala ja Juha Leuka Perälä. Kuunnelkaa helpottomia juttuja Radio Suomi Popin